No niin, Dudsonet, Järppi, sut nähdään yleensä vähän erilaisissa jutuissa. Sulla on nyt ajopuku päällä. Mikäs juttu tää on? Ei, niin mähän on ajais crosskarttia ja näyttämässä noille, että mistä se kana pissi. Näin. Ainakin niinku puheissa. Kyllä. Kauas sä oot oikein tätä harrastanut? Tää on ensimmäinen kausi. Mä lähdin siis tuli eteen tällainen mahdollisuus lähteä mukaan ja iso kiitos siitä Speed Weekendille ja tälle Finnish Crosskartille, että ne sponssasi mulle auton ja siihen on saatu haalittua vähän sponsoreita, jotka maksaa sitten muuten juoksevia kuluja, että oli mahdollista lähteä. Hirveesti, siis sanotaan, että harmittavan vähän on kerinnyt ajamaan. Että kerran talvella kävin talviolosuhteissa treenaamassa heti perään Alastainon kisat tossa joitain viikkoja sitten ja nyt täällä Kouvolassa. Mutta kyllä se niin joka kerta kun radalta tulee, niin hymy on korvista. Se on niin hauskaa. Mites sun tosiaan tänään meni toi kisa? No tänään taisi olla ensimmäinen kerta, kun en jäänyt viimeiseksi, kun siellä joku pyörähteli siellä radalla. Tää on nousujohteinen tää käy. Onko tästä tulossa niinku oikein tapa, mitä sä meinaat sitten jatkossakin käydä ajelemaan tätä? Siis mahdollisimman paljon tietysti, mutta toki niin kun tässä tehdään kaikkea muutakin, että se pitää sovittaa sitten kuvausten ja keikkailujen ja muiden lomaan. Aivan. Tekisikö tällä autolla mieli ajaa enemmän vaikka tästä takas tonne missä päin sit seuraava paikka onkin? Siis kyllähän mun mielestä kaikilla pitäisi olla tällaiset ja liikkua vaan näillä. Onhan näissä verran makeettelee. Joo, en tiedä niin saako tällaista rekisteriä, että jos saa, niin mulle yksi. Eli tietää kun tämmösen näkee, kuka sillä ajaa. En kommentoi. Kiitos tästä Järppi. Hei, kiitoksia. Tähän näin. Kiitos.